Onko hallituksen tavoite velkaantumisen pysäyttämiseksi karkaamassa käsistä? Verkkouutisten asiakysymys videohaastattelussa valtiovarainministeriön kansliapäällikkö Juha Majanen. Valtiovarainministeriön budjettiesitys paljasti, että Suomi on pahemmassa velkaantumiskierteessä kuin keväällä vielä oletettiinkin. Yllättikö tämä myös ministeriön ylimmän johdon? Kesän ennusteessa nähtiin, että käännös taantumasta kasvuun on viivästynyt ja siitä seurasi se, että verotuotot kasvoi hitaammin, suhdannesidonnaiset menot säilyi pidempään korkealla tasolla, eli ei ihan yllättänyt. No jos ajatellaan tätä Suomen velkaantumista nyt ja tulevaisuudessa, otetaan vaikka asteikko 1-5, niin kuinka huolissasi olet tästä? 5 on siis erittäin huolissaan. Mä olen hyvin huolissani. Meidän velkaantuminen on nopeaa ja ne ajurit, jotka siinä on taustalla, ovat pysyväisluonteisia. Väestön ikääntyminen ja heikko tuottavuuskasvu, työvoiman määrän pieneneminen. Hallituksen 9 miljardin euron sopeutustoimet pysäyttävät velkaantumisen kyllä vaalikauden loppuun mennessä, mutta sen jälkeen taas velkaantuminen uhkaa lähteä liikkeelle. Eli kyllä olen huolissani ehkä 4,5-5 asteikolla. Ja mistä tämä johtuu, että velkaantuminen lähtee sitten uudestaan liikkeelle? Ikääntyminen, ikäsidonnaisten menojen kasvu, työvoiman määrän väheneminen ja heikko tuottavuuskasvu aiheuttaa sen, että talouskasvu on hidasta, mutta sitten menot jatkavat kasvuaan. No, jos katsotaan tätä velkaantumistahtia, niin yksi tätä selittävä asia ovat tietysti nämä hyvinvointialueiden paisuvat sote-menot. Onko tämä sote-uudistus osoittautumassa pannukakuksi? Ei. Sote-menoissa kysymys on hyvin pitkälti työvoimapulasta ja sen aiheuttamasta vuokratyövoiman ja ostopalvelujen hintojen voimakkaasta noususta. Samoin kunta- ja sote-alan palkkaratkaisu taannoin aiheuttaa aika paljon palkankorotuspaineita. Eli sote-alueella kustannuskehitys on ollut nopeampaa, aivan liian nopeaa, näin ei voi tietenkään jatkaa. Mutta voidaan myös näihin juurisyihin puuttua ja saada kustannuskehitys hidastumaan. Myöskin hyvinvointialueet ovat tehneet itse säästöohjelmia, tuottavuusohjelmia, joilla kustannuskehitystä saadaan hillitä. Eli se on kyllä ihan hyvin lähdetty uudistamaan. Täytyy myös muistaa, että sote-uudistuksessa luotiin vasta rakenteet ja nyt on aika uudistaa sitä toimintaa, sitä sisältöä entistä kustannustehokkaammaksi, vaikuttavammaksi. Eli tässä pitää vielä olla vähän malttia ja katsoa, mihin tämä sote-uudistus menee. Mielellään. No, jos ajatellaan luottoluokitusyhtiö Fitch, viime viikolla arvioi, että hallituksen sopeutustoimet eivät riitä. Mitä vastaat tähän? Hallituksen sopeutustoimet riittävät pysäyttämään velkaantumisen, mutta aivan niin kuin Fitch, itsekin ajattelen, että sen jälkeen velkakehitys täytyy saada laskevalle uralle. Velkasuhde täytyy saada täältä meidän varsin korkealta tasolta laskevalle uralle, jotta sitten on puskureita erilaisia maailmantalouden shokkeja, erilaisia shokkeja vastaan. Valtiovarainministeri Riikka Purra on sanonut, että tämä 9 miljardin euron sopeutus riittäisi nyt toistaiseksi. Oletko samaa mieltä? Olen samaa mieltä. Se on iso kokonaisuus. Harva valtio pystyy yhden vaalikauden aikana päättämään näin merkittävästä kokonaisuudesta. Se luo meille uskottavuutta. Mutta tietysti on niin, että aina täytyy olla valmiina lisätoimiin, jos tilanne aidosti sitä vaatii. Mutta hypoteesi on se, että kyllä tämä 9 miljardia riittää. Niin, teillähän nyt budjettiriihen tulee valtiovarainministeriön uusi talousennuste. Ja sitten on ilmeisesti vähän riskiä myös edelleen joutua tähän EU:n alijäämämenettelyyn. Ovatko nämä sellaisia asioita, jotka saattaisivat johtaa vielä siihen, että olisi kuitenkin tehtävä niitä lisäsopeutuksia budjettiriihessä? Vaarallista spekuloida. Ja kumpa voisin sanoa, että olen ihan varma, että lisää sopeutusta ei tarvita. En voi sitä sanoa. Eli tässä niin kuin on totta kai juuri näitä mainittuja riskejä. Ja sitten tietysti on myös se, että seuraavalla vaalikaudella, jolloin näiden EU-sääntöjenkin mukaan julkisen velan suhde bruttokansantuotteeseen, eli velkasuhde, täytyy saada laskevalle uralle.
niin saattaa hyvin isolla todennäköisyydellä edellyttää sitä, että seuraavalla vaalikaudella joudumme tekemään lisäsopeutustoimia. Riippuen tietysti siitä, että kuinka hyvin talouskasvu tässä kiihtyy ja saamme niin kuin talouden tuottamaan tuloa ilman leikkauksia. Hyvä, kiitos haastattelusta, kansliapäällikkö Juha Majanen. Kiitos paljon.